niin, tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyi Lipon 2-0 voittoon. Eka jakso oli vähän selvempi ja toka jakso sitten meni tiukoille, Pöytyän pelinjohtaja Juhani Rannikko, kommentit ottelusta. No, ensimmäinen jakso oli meiltä surkea, että aina sanotaan, että jäi jalat pussiin, meillä jäi pääkin pussiin. Joukkueelta varmasti se oli aika heikkoa suorittamista sekä ulkona että sisällä. Pienten vaihdosten jälkeen homma alkoi toimia oikeastaan. Ekan jakson lopulla saatiin pelistä vähän kiinni. Sieppari teki sisäpelivirheiden sen jälkeen huippusuorituksia tuotti Hakkaraisen kakkoselle hyvästä näpistä ja sen jälkeen Heikki ilotti väärällä ja siitä se niin oikein päästiin vähän peliin mukaan, että pystyttiin toiselle jaksolle väistelemään ihan kohtuullisesti huippujoukkuetta vastaan. Toiseen jaksoon voi olla jollain lailla tyytyväinen, mutta kyllä täytyy ihailla tuota Korosenmatin lyöntityöskentelyä. Siinä on mies, mikä tulee lyömään juoksuja eikä yrittämään lyömään juoksuja. Kova kaveri tänään ja koko Lipon joukkue tietysti ulkopelillisesti oli hyvä. Toisella jaksolla meillä hiukan alkoi yskimään sisäpeliä. Saatiin ulkopelin juonesta kiinni, mutta ei taistelu riittänyt, tänään parempi voittaa. Selvä. Ja sitten Lipon pelinjohtaja Markku Hylkylä, mitkä ovat näkemykset pelin jälkeen? No, hyvä, että voitto tuli. Se tietysti. Eka jakso 6-0. Paljon 9 palosta 3 vuoroa pelattiin, niin kuitenkin itse tehtiin yli puolet. Ei se parasta Lippoa ollut missään nimessä. Toinen jakso niin alkoi heikosti meillä sisällä, mitä painotettiin, että on tärkeää avata hyvin. Ja sen jälkeen lipsautettiin 2 vastustajan juoksua 0-2 taulussa. Todella heikko seuraava sisävuoro. Ja siinäpä sitä oltiinkin sitten. Siitä se ulkopeli toki taas parani. Ulkopeli oli tänään koko peli hyvä. Nuo 2 virhettä, mistä he saivat noin toisen jakson ja kaupan juoksut, niin ne pois lukien. Niin ulkopeli oli hyvä, mutta sisällä niin paras vire jäi nyt jonnekin, ettei ihan tänään löytänyt. Että Matti pelasi hienosti ja löi tärkeässä paikassa ja sitten tietysti tuo kärki niin pystyi tekemään niissä tärkeissä tilanteissa sen tilanteen ja mahdollisesti juoksua. Siinä mielessä, mutta kyllä meillä tänään niin kone vähän yski jostain syystä. Vaikea heti pelilläkin sanoa, että mikä. Paljon tehtiin itse virheitä ja vaikea itse tästä pelistä, mutta kuitenkin voitto tuli, niin hyvin mieli saapi olla ja huomenna pelit jatkuu ja keskiviikkona taas sitten 2 kotipeliä edessä, niin hieno homma. Kiitos. Vierasjoukkueen ykköspalkittu Heikki Rantanen, onko lisättävää pelinjohtajan kommentteihin? No ei muuta kuin, että ei siinä voi oikeastaan todeta, että mitä molemmat pelinjohtajat tässä sanoo, että meille jäi ne aivot ja jalat sinne pussiin ihan täysin pelin alkuun. Ja samalla kun me oltiin niin huonoja sinne alussa, suoraan sanottuna huonoja, niin kaveri rupesi ehkä sitä myötä vähän lepsumaan ja päästiin sitten peliin mukaan, kun meidän rupesi itse löytymään se ajatus taas peliin. On kumminkin, mitähän se bussimatka kesti 8 tuntia aamulla aikaisin lähetty, niin siinä toivoisi parannusta. Se on ehkä myös pelaajien mentaali kautta fysiikka valmistamisen puolella, mutta myös seuraajien puolelta ehkä voisi jotain apua kaivata siihen, että tämä nyt on mitä on tää pitkää pelireissuja ykkösessä ja ei siinä mitään, mutta siis tyytyväinen on äijä, että saatiin tosi paljon onnistumisia ja hyviä suorituksia. Tästä on mukava jauhaa bussissa tämä peli läpi ja mennä seuraavaan eteenpäin. Kiitos. Kotijoukkueen ykköspalkittu Matti Korhonen oli taas sen pallon niin sanotusti kepissä, niin kommentit ottelusta. No joo, olisin parempi enemmän tietää. Toinen jakso on ollut niin tiukka. Mutta ihan tärkeä voitto. Maksimi pisteet mitä pelistä pysty saamaan. Se on aina hyvä. Kiitos. Tuomaristolla kommentoitavaa. Sitten media. Matti, minkälainen tämä kaveri on lyö kotiin? Ei siinä.
Helppo. Helppo on mun uran aikana mikä on ollut. Helpoin sun uran aikana. Pystyy luottamaan kaveria. Jos ei muuta, niin lehdistötilaisuus on tässä. Kiitoksia.